Joo. Siis sä teet niinku tosta niinku sillä... Ahneus. Tässä se valokuvan piirtelen. Miten sillä niinku... Mielelläni kuvaisin sen kyllä, koska... Karvainen kissa. Etkä. Oikein. Onks tää hyvä? Onks tää liian, kuitenkin liian pimeä? Yksi vaan. On mun hieno. Mies ja nainen. No niin, ensimmäisenä hyvät naiset ja herrat seuraa ylpeys. Ei, mutta mestari tehos.
Ei terve ruumistyötä kaipaa. Elämä ei laiskoja ruoki. Laiskuus on hyvä lahja, kun sen osaa oikein käyttää. Teos on valmis, niin menkää kattoon. Voitte nauttia siitä niin lähellä tai kaukaa. Se, tänne sisälle. Huomea tänne. Täältä nämä vanhukset ensin. Voitte sanallistaa näitä. Paskapilli. Ei niin sijasta. Paskapilli. Siistiä. Eikö enempää päässyt? Siellä on tuota teidän takana menyä, jos te haluatte katsoa mitä tässä on esillä. Terskonuppi! Kuntas tämä? Se on ihan tuore. Voi vittu. Joo. Aika hyvä. Satana! En mä ehkä haluu juuri sitä.